Nyt tulee, me vaihdettiin, mikä toi nyt oli, hunajameno oli kaaliin. Se on paljon herkempi instrumentti. Kaali on vähän liiankin herkkä. Pidän siitä, mitä kerroit. Ihmisestä, joka halusi rakentaa talon. Pidän siitä, miten kerrot asioita ja tunteita. Pidän siitä, mitä teet. Teet sen kauniisti ja hyvin. Sinä yllätät kaikki, paitsi ne, jotka tietää. Olemisen riemu ei ravistele olkapäitä. Runoilijan kehto ei ole ruususta tehty milloinkaan. Hiljaisuuden huntu ei milloinkaan petä kuulijaa, toisin kuin meidän. Mikä nämä yhdistää? Rakkaus suureen elämään. Turhanpäiväinen älykkyys syö ihmistä rotan lailla. Miten kaikki voi olla valmiina, kun ei ole edes tehty mitään? Miten niin jalat maassa? Oletko nähnyt kenenkään kävelevän ilmassa? Pidän sinusta, siinä kaikki! Tarvitseeko se todistaa tuhansilla sanoilla? Valoa ja pimeää, ei siinä ole mitään luonnotonta.